Sebastian Ogier. Joo, se Ogieri taas voitti. Eipä se haittaa. Ensi vuonna sitten jo vastusta, kun se ei ajako puolet. Niin, ja kun sen kartanlukija lopettaa nyt, niin... Ingrassia lähtee eläkkeelle. Mitäköhän sekin touhua? Onkohan sillä mitään hommaa? No varmaan vesijetillä tai jollain. Niin. Oli meillä tosi kyllä äsken puhetta, että onkohan se ensi vuonna sitten hamuunsa. Niin. Näin kerkiäs hamuun tulla sitten kartturiksi. Mutta me lähdettiin kans. Joo, mekin lähdettiin hamuun. Sun ilmoittautuminen on muuten edelleen tekemään. Niin. Kupsista. Mutta me lähdettiin hamuilleen nyt. Niin, me lähdettiin hamuilleen. Niin. Huokattiin. Niin. Lomaa reissu. Onko tämä kesälomaa vaikka laavinoppa? Niin. Tuossa kohdalla kääntyy. Täällä on hirviä sivutuulia. Niin, onko tuo tuve, onko jo siivä? Niin, mutta onko täällä oli joku nyt viikolla? Varmaan. Mua katsotaan paljon. Tuosta matkustajakortti on täällä. Joo. Tuolta löytyy, eli teillä on tässä sliittitiistä asti. Yes. Ei. Joo, paikka onko ennestään? No justiin mietittiin, että monta vuotta sitten on käyty kerran syömässä tuossa, että silloin siinä mielessä ei oo. Patin kultaan kassialmat menossa. Jee, minilomalla. Vuosia sitten on täällä käyty ja käytiin syömässä silloin tässä päärakennuksessa. Ja nyt sitten oikein hotelli, karavaanarit. Karavaanarit mennään. Tarvitaan kortti, mä luulisin. Sulla onko? Ei tarvitse. Maalaiset. Ei jotain. Otti. Altis. Ei jauhe. Näytti viereen. Tämä työntää johon. Ei me päästä siis. Maalaiset lähti. Vetämä. Mullakin taitaa olla semmoinen. Joo. Ei. Meillä se lähtee, eli vuorokausreisu elää. Kävelen yhä leviästi, kun on tilaa. Vastemaan. Eikö kyllä tuossakin on tommonen? No niin. Se on toi maalaiset lähtenyt, niin tää on tämmöstä. Sitten isoho ääneen. Tultiin. Niin. Maalle. Tultiin maalle muokkaan. Ollaan kaukana. No niin. Eikö se pitää panna tuohon kahtamme? Pitää. No niin, nyt tadaa! Ledivalo. Tuleeko senkin? Ei ole senkin. Sä pääsit aamulla kahtamaan sitten. Ui! Oh my god! Jaa. Yes! Sauna ja ehkä meillä onkin sauna tai. Jaa, ei mä kylpyllä nyt mennäkään tänne. Kaksi telekkaria, niin mä voin kahtoa täällä vormulla ja sä kahtoa toisella puolella. Otetaan reppu pois. Termospullosta kahvit niissä. Oh my god, muuten mulla on oikeesti. Ja on palmike. Sitten tänne pääsee.
Me pitää varmaan pitäisi käyttää. Ei tarvitse vastata. Onko lämmitetty loppu? Missä aikapäin me nyt ollaan? Mä ajattelin, että meillä naapuri on näin liki, vaan tullut meidän olohuone. Se on meidän olohuone siinä. No, täällä tuolla. Tuolta äsken kerätin. Niin, on. Oltais me päästy tuostakin. Auto joo, jättää tähän, mutta no ei se haittaa, se on siinä. On pahan tuolla sisäpihalla. On paha homma käydä siirtelee, jos ei mitään muuta hommaa ole. Ai vitsi. Kyllä nyt keskisen vessa joutuu vähän kyllä ottaa mallia. Että no ei me olla tuurissa vielä, onko mitään. Sviittää otettu. Vähän rysähtänyt tuohon poreamme reunus. Tee se noin jo rysähtää. On mulla meisseli mukana tuolla, niin mä kahtoon. Mä voin ruveta korjaa sitä. Saanko laittaa heti valun? Kauhuus on menneeksi valun. Pitäisi tulupa paikalle. Mistä? Tuolta. Ai. Se menee muuten aika hirveän kauan ennen kuin se tuota. Pitäisi taitakin. Nyt se on tullut. En ole kauhean paljon käyttänyt. Mitä minusta, missä talon käyttö on? No paina vesi ensin. Hei! Mitä tulee? Punaaja. Showergeelit ja shaving kitti. Pystyy kuule eco-friendlysti. No sinäkin kannattaa ottaa takki ensin pois ennen kuin pidätte. Kaukonenkin seivaa ennen kuin se menee uimaan. Mä oon kyllä katsonut YouTubesta, niin mullakin varmaan hiertyy. Täällä ottaa varmaan saunan päin. Joo, mä en tiedä. Voin mä saunassa kävästä, mutta mulla on pääasiassa päälle. Mitenköhänkö täältä on kulunut nämä? Käännän maksimi 4 tuntia. Tämä nappi. Osaatko sä käyttää sitä? No, tässä ei ollut valoja, mutta kun käännän maksimi 4. Tunti on H. Onko vaikka tuo? Niin, onko se toinen termostaatti? No, no niin. Okei. Okay. Aivan perinteä. Joo. Täällä nämä ohjeet. Ei, kun tää sauna onkin. Joo, termostaatti ajat. Joo. Okei. Okay. Kai me maltetaan ottaa jo takki pois. Siirretään koko päivä. Sähän meni hienosti. Heti sain kiveen pussi. Mistä sä tunnistat, että se on? Tää on valaukon. Lyönnistä. Mun vuki. No on. Tällä sinä mahukko tällä pienellä kepalkon. Nyt meni kyllä. Meni munkin. Onko kohta mun vuki? Mä tiedän, se valakone tuli sinne. Niin, mutta mistä ei ne tukkaa. Ei niin, mutta se tunnistaa niin. Sen valkoisen. Jos sinä meni sun pallon, niin sitten se on sun vuoksi. Ai joo, no niin. Miten tää täältä mihinkään? No siitä hypylle sinne. En mä mitään hyppäile. No ois voinut mennä, mutta et mennä. Ei. Ella. No se, missä on mukki on? Kuusa. Ei tätä käänny ollenkaan. En täällä ole edes mailaa tämä mokkeli. Ah! Ei mullakaan vielä. Se on se keskimmäinen pyöriä huikka. Aa. Mutta en mä tiedä. Onko se sun? Oho, oho. Pyöri syöttö lapaan, pyöri jalavoissa. Ei oo vielä. Kävi, se on laskettu. Ei nyt kyllä pujota tästä kiekkoa. En mä tiiä. Jee, yks. Näin, valmiina.
Ota säkin kamerat käteen. Mä menin eri pöytä. Mm, heistutti ihan eri pöytä. Mm. Mä olin tuolla toisella puolella. Ehkä mennyt kuitenkin sen verran, että aamupäivä on sama se. Sami lähti salille. Ja mä lähdin tänne ulos raikkaaseen ilmaan happihippelille. Tuulee aika raittisti, mutta ihana aamu aukia. Onpa kyllä nättiä. Ei ole vielä jääpeitä ihan tullut, mutta tuommoinen paikoin on tuommoisia ohuita jääriitteitä jo tuossa. Onko täällä joku Fiat-vaara? Ei voi oikeesti täällä. Mä oon täällä kävelylenkillä kuntoreitillä. Ja, no tää on vähän nyt köpöllä tää merkki, mutta täällä on tosi hyvin merkattu fitness trail. Mä oon tätä 2 kilsa lenksaa tässä nyt kierrellä, mutta kun mulla menee aikaa, kun mä aina jumitan johonkin näihin. Täällä on tämmösiä kuntopisteitä, kuntoilupisteitä. Mitä se on kartta? Jäätiön kuntoilureitti 2 kilsaa. Tässä on talvella on latuja täällä merkattu ja nyt kesällä sitten just näitä kuntopisteitä. Uimassa en käynyt. Tuossa tein jotakin. Siinä oli ne urakkanupit ja pedalboxit, joo. Sitten tuossa tein jotain jalanheittoja ja nyt mä oon tietenkin tässä, joo. Sitten tuolla on vielä yksi kuntopiste ja tuolla on maali. Mutta tästä on hävinnyt tää ohoje. Mitä tässä pitäisi tehdä? Tää näyttää kyllä pahasti joltain vatsalihaspenkiltä. Tai sitten tää on lumilautahyppyri. Joo. Jatketaan. Mä oon kertonut näköjään väärinpäin, koska tää on kuntopiste ykkönen. Kuntoilupiste. Taas täällä on seniorit ja fitnekset. Oi, selän venytys ja etuureiden venytys. Vaakasoutu. Noita pitää kyllä kokeilla. Miten ne oli? Ainakin etureittä voi venyttää. Muista työntää lantio eteen, niin rupeaa tuntuhua. Täällä on keskimäärin aika ihanaa hiljasta. Sitten tuossa oli tommonen frisbee-golfirata. Sitten tuossa on vissiin koirille joku paikka. Joo, ihmiset elää varmaan täälläkin arkia. Ja sitten täällä on lomalaisia. En tiedä. Nyt mä aloin soveltaa. Mä poikkesin reitiltä. Mut joo, täällä on koirapuisto. Sitten siellä ihan ekassa paikassa, mikä oli tuolla. Onko tuo järvi rannalla, niin siellä oli koirille oma uittopaikka ja venneen laskupaikka. Ja nyt mä olisin pitänyt jatkaa tonne. Ja se kiertää se näin. Mutta koska täällä näkyy tää tutun näköinen pömpeli, mä oon tän vierestä jo tänä aamuna kävellyt tuolta järvenrantaan. Mä menen takas tonne järvenrantaan. Mistä sen vähän havuun? Ruokapäivä. Nyt on ihan normi lounas kuitenkin. Niin oli niin kovat hiernat, että tuli niin lähti aineenvaihinta käyntiin. Mitäköhän tää oli? Maistoiko se? Niin aamulla käytiin lenkillä ja sitten mä kävin salilla ja sitten meillä oli hieronnat ja nyt on syönti ja sitten on päiväunet ja sitten on uinti. Ja kylpylä. Saakas siellä varmaan uijakin. Niin.
Ei ole ennen kuin pesäpallo ja keilaus ja biljardi. Sulukapallo ja tennis. Ja... Ei riitä 2 päivää tähän. Tää ilta-ajelu. Mun tutkin monta tuntia, toista vuorokautta. Niin se on meille jo kyllä aika pitkä aika. Niin. Tänään ei ole ajettu kilometriäkään. Ei. Vääneen aika. Onkohan meillä auto täällä lämmin? Saa nähdä ja toivottavasti on virta. Täällä oli 14 pakkasta. On täällä muuten tuuli edelleen. No, ei, äsken ei ollut, kun mä kävin täällä pääsin. No nyt on. Nyt on. Kovina kuuli. On, täällä ikkunat sulannut varttitunnissa sen verran. Joo, on, ehkä se siitä lämpenee. Eikö tää liikus? Vahestään nyt, vaikka onkin liukas, niin toisella keillä kuvaa. Niin, koska on nätti rallipätkä. Niin, kun on nätti rallipätkä. Niin, Sä jäät mäkeen, kun et ottanut vauhtitietä säälle. Vaikka on uudet talvirenkaat, niin se... No menee se näköö vähän yli, vaan... Me ollaan hautuumaan. Miten me nyt tänne? No en mäkä siitä. Kirkko oli kyllä tuolla eri suunnassa ja seurakunta kotiikin. Siis herran jästä, me ollaan ihan oikeesti keskellä... Eksyttiinkö? Ajoikaa sen ihan oi. Muokatin entisen keskuspesulan alueen maaperässä ja pohjavedessä todettujen haitallisten aineiden vaikutusta Muokatin alueen vedenhankintaan selvitettiin vuosina 2020-2021. Ja lopputuloksena, että maaperä ei aiheuta haittaa vedenotolle. Missä nyt ollaan? Niin. Täällä taitaa olla lumetus käynnissä. Ei ole vielä... Ei ole oikein rinteet vielä auki. En mä tiedä, onko se. Voi siellä joku rinteet olla. Niin. No se nyt ei tällä reissulle muutenkaan meille. Joo, ei. Joku tolokku sentäs. Voi, siinä on nätti jakopässi. Oi, on päivä. Eikö tommosella oikein ikkunallisella hytillä? Mihin tällä pääsi? Mä tiedän. Urheiluopisto on vasemmalla ja... Olisikohan niillä paremmat eväät, mitä me ei? En tiedä. Become a champion. Tarkoittaako se jotakin, että tulee voittajaksi? Olisikohan mun kuitenkin pitänyt mennä sitten sinne ensi kautta ajatellen. Se on nimittäin nurkan takaan. Tullaan tänne varsinaiseen rinnepaikkaan. Täällä me ollaan käyty vuosia sitten asuntoautolla täällä Kattivankkurissa. Ja silloin käytiin laskettelemassa. Täällä on tosiaan lumetus käynnissä, niin täällä on tämmönen sumu. Siellä koneet tekee lunta. Mä en tiedä, oliko täällä niin ollut viime viikonloppuna tavallaan Winter Open jostakin kahtoin. Että kylläkään niillä paine on saa ja aukastua nämä rinteet. Ja ei tuossa nyt enää varmaan kauan. Sen ne näköinen, että kyllähän tuossa kohta... Sitten, lumikissalla ruveta työtä. Niin. Lumikapilla. Niin. Vaan tulee jo jonkun verran lunta. Täällä on karavanitötteryä. Kuule, aivan tämä alue on tässä niin kuin täynnä vaunuja. Ja sitten tuo varsinainen Kattivankkurialue, niin se oli kans täynnä. Tai niin kuin, no, täynnä, mutta tosi paljon oli vaunuja ja autojakin. Ja tää on näin lähellä tätä rinnettä. Siis ihan rinteen juuressa ja... En yhtään ihmettele, että on suosittu paikka. Jaha, on täällä kaikki muukin syömässä. Niin. Mä en tiedä, mitä mä otan. Tiedät, kalleet. Mä otan sen lehtipihvin. Mä
Mutta... Oliirsi, Learsi. Niin. Golfia katsotaan. Mm. Tuli niin nälkä golfia kahtoisa. Onko nyt ilta vai aamu? Tuolla popipau. Nyt se on aamu. Tiistai ja aamu. Tuo vissi joku vessa onko? Kuusee. No. On. Nuo on pukukoppeja. Tarviiko vaihtaa vaatteet? Ei, nyt tarkenee. Mutta tää oli eilen vielä ihan selvästi niinkö auki. Vesijättikelit. Oli vaan semmosia ihan pieni, vähän semmoset mönkiäkelit, niinku eilen Haapäki. Miten, eikö Henkka Haapamäen, eikö se Haapäki? Videolla. Niin siinä oli vähän riite, mutta nyt siinä on jo tommonen vähän niinkö mukavasti jäätä. Käppä kokkeilleen kestää. Joo, mä pakaan. Kestää hyvästi. Ei muuten eilen ollut lähellekään. Elähä mee lorkkimaan. No ite käskit. Niin. Minähän tein työtä käskit. Täällä oli myös semmonen kiipeilypuu, mihin mun olisi, tai oikeastaan kaksi, mihin mun olisi hirveästi tehnyt meillekään kiipeilemään, mutta kun mulla on liian pitkä takki ja muutenkin mun pyhäsin takki, niin heti vaan kuulin pääsekö äitis, mutta et mene sotkiin vaatteita. Niin. Niin mä sitten menin. On tuolla käyty tuossa lammikossa kävelee, että kyllä se sen verran on ollut pakkasta. Mm. Tuli mieleen, äsken puhuin vesijätistä, niin mulla on videota 91 vuotta, eikö se ollut meikäläisen vesijätteellistä, ja se on oikein vesijätti, että se ei ole näitä nykyvesiskoottereita. Tää kahta, jos mä saan, niin pätkä laittaa pätkä tähän videoon, niin minkälaista on ollut 90-luvulla, kun on vesijätteiltä. Ja vesisukset oli osaakin niin. Joo, ja Kalajollakin oli hiekka, josta on vieläkin, mutta sillä ei ollut vielä puita kasvanut. Niin. Niin, niin mäpä yritän laittaa johonkin tähän väliin. Ei aivan päässyt takaisin.
sakkakupin syyjä. Lähdettiin ehtimään näköalan paikkaa ja onneksi on uudet talavirenkaat. Korvat menee lukkoon, pitää nieleskellä. Muistaista valoa ei ole vielä vilahtanut. Ai jaa. Ei kyllä täytä, että tämä on mutta 7% mäki. Joo, 7% mäki. Ja tuossa oli mäen alla varoitus rullaluistelijoista ja rullasuksijoista. Että ne varmaan reenaa. Täällä on käynyt joku pikkusen hups, hups, hups. Siinä on ensin joku radio- ja TV-antenni. Sitten on parkkipaikka puolen kilsan päästä ja sitten pitäisi jalkautua. Täällä on enempi nyt tätä kuuraa kuin eilen, jotenkin tosi kostia ilma ja en tiedä, kun ne tykiittikin, että lumeetti, niin onko senkin takia jotenkin kostia. Op, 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 nythän se luistovalo rupesi vilikuttaa. Puskee, puskee. Joo, iski kiire ja laiskuus ja tylsyys, ei me jaksettu lähteä rämpiöstä nyt kävelle vielä mennä tuosta eteenpäin. Pyörähti ympäri ja täällä on aika sumuustakin, niin ei sieltä mitään olisi nähnyt. Tullaan alaspäin tätä samaa rinnettä. Soi vaan jatkuvasti, pitäis kuusikin jostain hankkia. Piparia leipoa suuntana hankkia. Tilaa kaiken, ne pistää sen postikuseta. Auto jättää sööperi ei. Olipa hyvää ruokaa tässä Kärsämäen tepoililla. Niin. Ei ole valmettikko muuten jättänyt välillä. Ei oo. Täällä on. Saahan riittää seurattavaa vaikka päiväksi. Niin. Kalahakureissulle eestiläiset menossa. Niin se voi olla. Joo, jos se sinne... Entäs hän? Hänkin on eestiläinen vissiin. Niin. Joo. En tiedä, vähän niinku Best Hallin runkoja, niin. Tai halliksi, saman näkö. No, kyllä sillä tornionjälkeen toppaa tuolla eestiläisellä menoa. Mitä, meinaatko, ettei kaksakselisella pääs? Niin, tai
renkaat voi olla huonokka. Mennä. Mentihin.